أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين vertisiskot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olemme valmistautumassa Ramadanin alkuun ja kysymys, jonka halusimme tänään kysyä, on, että mikä on paras teoista Ramadanin aikana. No tietenkin puhutaan nyt ekstra teoista, mustahab teoista, tietenkin paastoaminen on se, mitä pakko tehdä Ramadanin aikana, mutta mitkä on niitä muita hyviä tekoja, mikä on paras niistä hyvistä teoista, mitä voi tehdä Ramadanin aikana. Onko se ekstra rukouksien tekeminen, onko se Koranin enemmän lukeminen, enemmän alueen antaminen, moskeijan meneminen. Mikä on paras teosta? No tietenkin jos me katsotaan Ramadania, jos me katsotaan paastoa, niin huomaamme, että paastoaminen on periaatteessa teko, joka on passiivinen eikä aktiivinen. Eli paaston aikana vältämme asioita, ei niinkään, että teemme asioita. Eli paaston aikana vältetään syömistä, vältetään juomista, vältetään intiimisuhteita. Eli paastoaminen, sen perus on, että vältetään asioita. Joten ei ole yllätys, että sanomme, että paras teko Ramadanin aikana on myös välttämistä. Minkä välttämistä? Syntien välttämistä. Paras teko, mitä voimme tehdä Ramadanin aikana, on välttää syntejä. Tämä on tietenkin loginen ja shar'i periaate. Eli logiikka ja sharia, meillä on periaate, joka sanoo, että daf'u darar aula min iktisabil manfa'a, että on tärkeämpää välttää haittaa kuin saada itsellensä hyötyä. Selitän tämän periaatteen helpolla esimerkillä. Eli jos meillä on henkilö, joka katsoo tarkasti, mitä hän syö, haluaa olla terve, syödä terveellisesti, hän välttää liikakaloreita ja rasvaa ja suolaa ja sokeria ja syö hedelmiä ja vihanneksia ja kuitua ja näin poispäin. Tämä henkilö se on välittämässä sen syömisestä, se on varovainen sen suhteen. Jos meillä on tällainen henkilö, että koko päivän aikana se seuraa, miten se syö, mutta sitten päivän lopuksi hän ottaa myrkkypillerin. Mitä me sanomme tällaisesta ihmisestä? Sanomme, että no, hyvä ihminen, että sinä koko päivän ajan olet valvonnut syömistäsi ja olet ollut varovainen. Miksi sitten otat lopuksi tällaisen myrkkipillerin? Että sehän olisi paljon tärkeämpää sinulle välttää tämä yksi kuin nuo kaikki muut. Eli jos joudut tähän valinnan, niin älä syö sitä myrkkypilleriä ja syö kaikki nämä muut roskaruuat. Että se on sulle terveyden kannalta paljon tärkeämpää. Meillä on myös hadith tässä samassa ajatuksessa. Imam Baqir hän sanoo, ajaban liman yahtami anil ta'ami makhafata da'i, keifa la yahtami anil ma'asi khashyata nahri. Että se on yllättävää, että on joku, joka on varovainen ruuansa suhteen, pelkäen sairastumista, mutta ei ole varovainen syntien suhteen, koska peläten helvetin tulta. Eli jos välität terveydestäsi, jos välität hyvinvoinnistasi, niin se on paljon tärkeämpää. On paljon suurempi haitta siinä, jos teet jonkun synnin, sillä on paljon suurempi haittavaikutus sinulle. Että teet synnin, kuin että syöt jotain epäterveellistä ruokaa. Eli tämä on looginen periaate, että haitan välttäminen on aina tärkeämpää kuin jonkun hyödyn saavuttaminen. Ja meillä on myös hadith Imam Ali salam, joka sanoo juuri tämän saman periaatteen. Hän sanoo, ishnabus sayyiati aula min iktisabil hasanati. Eli syntien välttäminen on tärkeämpää kuin hasanatien, hyvien tekojen kerääminen, saavuttaminen. Eli tänä Ramadanina, inshallah, kun paastoamme ja olemme valmistautumassa tälle Ramadanille, niin tehdään inshallah lupaus itsellemme ja pyritään siihen, että yritämme
parhaamme mukaan välttää kaikkia syntejä. Ja rukoilemme, että Jumala auttaa meitä myös saavuttamaan sen. Barakat salavat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala